mitä me tehdään tänään? Tänään kysellään ihmisiltä sileitä asioita. Hei, mikä sinun nimi on? Heikki. Hei Heikki, mikä sinun nimi on? Mirja. Mirja, hei. Teidän tehtävä on nyt 10 sekunnissa sanoa sileitä asioita, mitä mieleen tulee. Pöydänpinta. Oi, ajastinkaan lähtenyt vielä. Noniin, pöydänpinta. Silkki. Vauvanpeppu. Vielä. Lakana. Lakana. Tuliko jo 5? Vielä 1. Aika. Vauvanpylly oli sen verran ihana, että pakko silti palkita teidät. Eli saatte täältä makoisat palkinnot. Tässäkö se oli nyt? Tästä on makeaa ja sitten saatte vielä tällaisen ruusuveden. Onko tää tuttu? Ei ole. Tuoksuuko se ruusulta? Tuoksuu ruusulta. Mikä sinun nimi on? Antti. Hei Antti. Tänään sun tehtävä on 10 sekunnissa luetella mulle 5 sileitä asiaa, mitä sun tulee mieleen. Ja aika lähti. Peili, kaakkeli, lasi, lautanen, Vielä 1. maalipinta. Hei, täältä tulee sulle palkinto. Saat makean ruusuveden. Kiitos kun osallistuit.